Mitä minä oikein sanon? Minä rakastan sinua, Lucinda! Tule vaimokseni! Kiltti! Ei hassunta. Minä kuulostan matelevalta madolta! Minun täytyy olla vahva! Miehekäs! Näin minut, Lucinda! Tai muuten! Ei paha! Lucinda? Robotnik? Lucinda? Näin minut, tai muuten? Hyvä on. Niinkö? Voi Lucinda, pelastit päiväni, viikkoni, vuoteni! Opi on vasta alkanut. Ototko tämän Lucindan vaimoksesi, rakastaksesi häntä niin myötä kuin vastamäessä? Kyllä, ehdottomasti! Ja ototko sinä tämän miehen? Totta kai hän ottaa! Sitten voit suudella morsianta. Olette nyt mies ja vaimo. Sinä senkin! Millainen on hää ilman riisiä? Sinä senkin! Hymyilkää! Ja pala hääkakkua! Tai kaksi! Tai kolme! Herkullista! Yummy hummy! Melkein unohdin tää lahjasi, kulta. Toivon, että pidät siitä. Hyvää häämatkaa, Robotnik! Minä rajaan sitä siitä!